Oot sä valmis? Joo. Kyllä kai sä kuvaat. Tuolla. No niin, sinne meni. Sinne meni. Osteri Ossi, meidän kellarissa. Päästä irti me takas sut helvettiin sen lempikeksit. Moi moi! Tervetuloa Klaaran Hämärän luontoon. Alisa, et sä tolleen introssa voi tehdä. Voi. Etkä voi. Mä olen nukkunut viime yönä 4 tuntia. 3,5. Ollaan vähän rapeilla täällä. No kun sulla on se niin kaukaa, niin mun pitää huutaa. Me ollaan menossa Saimaalle. Jee! Niin kivaa. Ja mun takana on nyt auto, joka stressaa mua. Mut mun ei kuulu puhua mitään ekstraa, koska me kuitenkin leikataan se pois, niin siinä ei oo mitään pointtia. Anyways, olemme nyt menossa Forssaan, koska Steffe... What we do in Forssa? Anyways, sit me ollaan menossa Kouvolaan, joka haisee, koska me ollaan menossa hakemaan mikkejä. Semmoset mikit, että me saadaan ne tähän näin, niin sit me ei tarvitse niinku käyttää tätä enää. I'm so excited! Oh yeah! Ja sit me mennään Saimaalle ja sit me mennään Lappeenrantaan ja käydään... Ja me Lappeenrannassa tehdään. Mennään... Mä en siis tiedä ollenkaan, mitä Klaara ja Oskari on suunnitellut, koska minä olen ollut töissä. Aina kun on niin puhunut näistä asioista, niin mä oon mä en tiedä mitä enää tietää kaiken. Yes. Mut ei mekään paljon tiedetä. Niin, ei me pitää paljon tiedetä. Me tiedetään vaan, että me tiedetään tiettyjä juttuja ja mä tiedän, että me tiedetään, että meidän piti suunnitella nyt. Aha, okei. Ja kiva. Niin nyt me suunnitellaan ja sitten me palataan. Oh yeah! Tässä on Forssa. Forssa! Nyt ollaan Forssas. Woo! Tää vaikuttaa tosi kauniilta alueelta. Forssa! Nyt on ihmisiä forssalaisia ehkä. Ei, noi ei oo forssalaisia, noi on jotain turisteja. Perkelee turisteja. Hei, nyt mä en tiedä minne mennään. Pitää katsoa Google Maps. En mä tiedä, haluanko mä mennä sinne, katso Google Maps. Sä et nyt kuuntele mua ollenkaan, katso Google Maps. Mun Google Maps. Minne me halutaan? Sinne minne Google Maps sanoo. Sen takia mä en ymmärtänyt, että mitä tää Google Maps auttaa. No sillä, että minne mun pitää kääntyä alun perinkään. Aha. No alun perinkään sun ei pitänyt kääntyä tänne. Meillä on myöskin vammainen täällä, nyt se ei siihen kuvasta mennä. Noniin, nyt mennään hakemaan. Sä vitun naamas litteksin ku oisin kallisen takaisin. En mä tekisin niin vaikka on sekaisin. Liitäs 50 kaliberi sinne meni niin nopeasti, että kaudet puolesta voi pistänyt seniliin. Mä tulin tän mun Kalashnikov, et sä kala Mikko. Se kamalit on ku Mikko, massa palasin on. Tää kääntää kohta oikealle, niin kuin nyt. Okei, selvä. Mut ota tää pois! No mä otin vittu Bluetoothin pois! Me ollaan Kouvolassa. Joo, täällä haisee pahalta. Ei voi haiskahdella ollenkaan. Joo, me käytiin täällä syömässä Hesessä ja se oli ihan... Sä oot tosi huono äänityyppinen, se oli se. Tossa vähän lähemmästä. Niin. Sä oot tosi huono tää äänityyppi, Alisa. Sä pidät tää ihan tälleen helvetti. Se on ihan oikein, sä harjoittelet, Alisa. Mun käsiasento on huono. Nyt me ollaan menossa, Alisa, me ollaan menossa nyt luontopolulle. Jee! Ja mua ahistaa ihan tosi paljon. Ja nyt ei oo muuta asiaa. Mutta vaikuttaa toimivan nää miksit. Mitkä? Mikit. Miksit. Niin. Mut katsokaa tätä. Mä voin laittaa tälleenkin nää. Nää on monitoimihousut. Se on tolla, jos haluu niinku vähän ylöspäin. Niin. Jep. Ja sit, jos haluu nilkkuja näytellä. Niin. Promiscuous. Hei! Sun perseen ei tarvii näyttää 247 hyvältä. Miksei? Okei. Me ollaan nyt menossa. Ja kattokaa. Meillä on mikrot. Mut pitäisikö meidän mennä tätä kautta vai tota kautta? En mä tiedä, täällä on Mäkilamme laavu on täällä päin ja tuolla on Rakokallio. Niin kato, missä me ollaan nyt? Niin tää on se Älä Rakokallio. tuu mun eteen, Alisa. Älä tummu. Lisso. No mä sanoin, että mennään tähän. Tää tuntuu hyvältä. Tää tuntuu paremmalta. Täällä on kans, tänne tuli just joku nainen, kenellä oli koira. Ja mä en tiedä, siis päästä sen koiran vapaaksi. That's crazy.
Mut se oli ihan, siis se oli oikeesti aika rumma koira. Siis silleen kaikki koirat ja kissat on söpöi, mut ei kaikki oikeesti. Kaikki, teittekö noi pitbullit ja bulldogit ja tämmöset, ne on niin söpöi. Mut ne bokserit, ne on jotenkin vähän sus. Koska mun, mä asuin Lumikadulla silloin kauan aikaa sitten, eli se, missä mä oon niinku kasvanut pienestä. Siellä niillä on vielä se mökki, mitä mun iskä ja ukki ja mummi on rakentanut mulle, kun mä oon ollut pieni. So very cute. Ja sit niillä on toinenkin, mitä... Hei! Pitää laittaa tää kävely päälle! Meidän pitää käydä ostaa semmonen vitun outdoor wall. Ai niin, perkele, niin pitääks? Siis me ollaan telttaileen. Milloin niinku, kaupat ja tämmöset menee kiinni? En mä tiedä. Mitä? Mulla on kompassi nyt esillä. Musta tuntuu, että siis kun me ajettiin tänne... Oota, mä oon nyt... All over the place. Mä oon nukkunut 3,5 tuntia. Yes. Antakaa mun elää. Ja mä oon ajanut joku 4,5 tuntia. Joten mä oon nukkunut tunnin vähemmän kuin mitä mä oon ajanut. Let me live. Let the girl live. Also mä hankkisin kielikorun. Paikallaan. Niin, mulla on matching. Ai vittu. Anyways, nyt mä kerron suunnitelmista. Joo. Eli me tultiin Saimaalle. Tätä me suunniteltiin jo viime vuonna, että me halutaan tulla Saimaalle. Ja... Kato, perheen! Okay. No Alisa ei oo suunnitellut melkein mitään. Oskari ja mä ollaan periaatteessa suunniteltu. Sille, että se on ollut enemmän semmonen juttu, mitä me ollaan heitetty ilmaan, että hei, haluttais mennä Saimaalle. No joo, niin tänä vuonna nyt tultiin tänne. Niin me ollaan nyt ajettu Kouvolan kautta. Mut sen te myöskin Forssan. Jo. Ja Forssan. Forssa oli ihan Steffen takia. Mutta mikä mun pointti oli? Niin, että me ollaan täällä, kävellään tää luontopolku, joka on joku melkein 5 kilsaa ish. Aika kiva. Vähän silleen get back to nature. Musta tuntuu, että I need it. Tai silleen, musta tuntuu, että mä oon ollut vähän levoton. Ja mä oon ollut ehkä vähän liikaa puhelimella. Mut mä oon oikeesti yrittänyt. Ja arvatkaa mitä mä muuta oon tehnyt. Tää on low-key crazy. Mä siis seison peilin edessä, kun mä pesen aamulla hampaat. Mä pesen nykyään vasemmalla kädellä hampaat aamulla. Vai? Koska mä näin jonkun YouTube-videon. Oot sä valmis? Yes. Mä näen, kun tää Ai! Hei! Mä muuten kävin juoksemaan 10 kilsaa. Ja mä oon juossut viimeksi 7-luokalla. Ja mä oikeesti juoksin ihan sika hyvin. Mä pesen kädet nyt vasemmalla kädellä. Ja sitten siinä videossa oltiin silleen, että jos sä mietit aina, että mä en oo hyvä, niin se niinku rata vahvistuu, tarkoittaa sitä, se niinku juttu vahvistuu, tarkoittaa sitä, että sä uskot siihen enemmän. Mut jos sä sanot, että mä oon hyvä, tai tiedätkö, että mä rakastan itteeni, tai mä oon rakastettu, tai ihan sama mikä, niin sekin vahvistuu enemmän. Niin sitten mä oon pessy hampaat vasemmalla kädellä. Ja mä oon kattonut itteeni suoraan peiliin, ja toistanut itselleni silleen mun pään sisällä, että mä rakastan itteni, tai että mä rakastan sua. Ja sitten mä oon oikeesti... Oh my god, että oli raskasta juokseminen. Niin mä oon oikeesti siis jotenkin silleen... Tuntuu siltä, että se on jotenkin auttanut vähän. Maybe just placebo effect? I don't care. I will take the placebo effect. Anyways, nyt meidän pitää mennä taaksepäin, koska me käveltiin väärin. Me ollaan siis saleen missattu joku risteys, koska tää niinku ei johda minnekään tää vitu ympyrä. Siis Oskari on 3 tehnyt tän koko ajan, kun mä ollaan ajettu tänne. Tää on aika liian monta tuntia. Ja nyt se päästelee niinku ihan koko ajan. Oskari sanoi autossa, että se tekee mieli pierasta. Ja mä ja Klaara, siis 100% kuultiin, että se sanoi, että mun tekee mieli piirasta. Niin, että mun tekee mieli piirasta. Ja sitten mä oltiin Klaaran kanssa silleen, okei, mitä piirasta? Kustiin koko homma. Me käveltiin ihan vitusti väärään suuntaan. Joo, niinku legit ihan vituusti. Varmaan niinku melkein... Me käveltiin kilsa. Me käveltiin 1,5 kilsaa. Niin, eli me käveltiin niinku melkein kilsa väärään suuntaan. Koska me missattiin vaan semmonen saaks me vettä. Missattiin kyltti, missä oli silleen, että käännytään oikealle. Että siellä on se niin polku ja me vaan jatketaan suoraan, koska kukaan meissä nähnyt sitä kylttiä. Yes. We have blueberries here. We have
swamp here. Onpa hyviä! Okei. Niin tää on se, missä Shrek asuu. Täällä on suota. Onko nämä sitä äsken? Voin mä ottaa. Bangeri. Nam. Se on mäkisetti. No, onko se hämäkki tossa muu? Joo. Näysti. Tässä vois heittää pari virvelöintiä. Okei. Niin sä et edes ottanut frisbeitä. Joo, mä en ois ottanut frisbeitä mukaan. Joo, niin ei voi heittää virveliä, kun ei sulla ole virveliä. Niin. Tiedätkö? Niin, mutta tässä olisi kiva heittää virveli silti. Niin. Vaikka mulla ei oo virveliä. Okei. Sä nyt siinä niinku raivoot. Mua vaan naurattaa mit siitä, että mä menin frisbeen. Jos minä mua naurattaa, Alisa? Pirut. Mikä se oli? Mä tein tälleen ja sit siinä oli hämähäkki. Miksi sä Alisa pelkäät? Ei, siis mä tykkään oikeastaan, siis mä olen neutraali kaikista ötököistä ja hyönteisistä, kunhan ne ei oo mun päällä. Jos ne on mun päällä, niin sit mä en tykkää niistä ollenkaan. Tiedätkö? Olkaa hyvä. Me tultiin nyt jonnekin tämmöiseen paikkaan. Musta me pidetään tosi kovaa meteliä. Musta nyt pitäisi olla vähän hiljempaa. Mut johonkin tämmöiseen paikkaan. Tuolla on vessa, I think. Mä oon kuullut ihan sikamonen eläimen ääniä ja nähnyt teikö silleen, kun ne sujahtaa. Kun mä oon nähnyt niitä eläimiä, ne sujahtaa. Oi, kattokaa tätä. Kattokaa, tässä on tämmönen. Teikö sä hakkaat näitä puita tälleen? Ja sit sä hakkaat tällä. Sen teikö läpi silleen. Ei oo, sit ei voi ketään mennä tappaa ketään. Niin, tänä siis kyllä tällä voi tappaa. Tunne, että tää on helvetin maidava. Tulliko tappaa jonkun, jos niinku haluaa. Mooses. Niin, sä et voi olla Mooses sun omalla pihalla. Okay. Miksi? No, koska turisti sanoi niin. Turisti sanoi. Come on. Mut turisti. Onko se turisti? T-U-R-I-S-T. Ei mut mieti. Turisti voi olla sen omalla pihalla Mooses, koska turisti on kanssa turisti sen omalla pihalla. Se on muuten totta. Niin. Eli se ei ole omalla pihalla periaatteessa. Niin. Eli onko se ikinä omalla pihalla? Koska jos se aina on vaan turisti, niin sittenhän se ei ikinä ole missään. Eli onko siellä kotia? Se on koditon. Se on koditon. Turisti on koditon. Me paljastettiin turistisalaisuus. Sakki. Sen takia sen pitää liikkua huppu päässä, kun äijällä on niin vitun kylmä koko ajan. Niin silloin on reppu selässä ja niin ei täynnä paperia, vaan se on täynnä se koko omaisuus. Oh my god, tämä koko biisi vaan kertoo, että se on koditon. Tää turisti, hei. Mä voin ottaa sen mulla ihan tää. Sillä on paperi sen takia, että ja sit se voi aina sytyttää nuotion paikoissa. Joo. Tiedätkö, että se saa näitä lämpöä yöksi. Niin, kaikkien nistien kanssa silloin alla. Joo, kyllä. T-U-R-I-S-T-I. Se oli X-X:llä se inopat ja... S-T-I. Tai siis onhan ne kaikki. Onhan ne kaikki. Mitä sä meinaat, että mä voin olla Mooses mun omalla pihalla? Miksi mä voin olla? Mä haluan olla mitä mä haluan mun omalla pihalla. Aina. Tässä olisi voinut olla tosi... Mitä? Minne päin meidän pitää mennä? Rokkokalliolle. Selvä. Mahtavaa, kiitos. Hei, Alisan lopputyöt. Loppukin. I am no longer employed. Niin, ja nyt Alisa ei halua hakea töitä, koska se, vaikka se tietää, että se ei saa töitä heti, mutta se ei halua ottaa riskiä, koska se haluaa olla työttömänä. Tää on vähän goofy paikka kyllä. Limusiinin vuokraus, ota pitää ottaa kuva. Mä otan filmiä Tää on tällä se, hetkellä. missä Chuck Bass menee. Nimenomaan tolla. Ja nimenomaan tuolla, kenellä on tuo cowboy-hattu päällä. Oho. Jengi. Täällä on ilosti jengi. Mä näytän tuon ulkopuolelle nopeaa. Nopeaa. Näytä. Täällä on mikään kikkeli. Klara testaa maksalaatikko. Joo, mä rakastan tätä
kylmänä. Jep, mä rakastan myös tätä... Juu, siinä on rusina. On rusina. Miksi tykkää rusinoista? En mä sitä sanonut. Okei. Okay. Jos mä laitan silmät kiinni. Joo, laita ihmeessä. Ei. Ei paskempi. Louki, hyvää. Vaikka se on kylmää? Crazy stuff. Se voi olla myös sen takia, koska mulla on ihan nälkä. Siis varmaan, mutta mä en anyways halua maistaa tätä. Hyvä on. Mä safkaan leipää, missä on ei sulata juustoa, kun tuolla juustoa. Mä safkaan vakava. Me ostettiin näitä makkaroita. Turns out oli vitun paskaa. Heitä vaan. Mä oon heittänyt nyt tolleen suoraan. Ei niin. Heitä ne. Mä oon lenspoon. Ai, ja tää on ihan semmonen viileyskin. Moikka. Miksi toi tulee kovaa? Tää on huvittavaa, miten tää kuuluu toi koski. Mitä? Tää miten tää koski kuuluu, kun pyörii. Okei, tervetuloa takaisin. Tai siis, pahoittelut eilisestä. Farssi. Se oli vähän farssi. Joo. Kamera-akku kuoli ja sitten... Klaara kuoli ja mä kuolin ja... Okei, mä kuolin eka. Mä kuulen ääneen. Anyways, nytten me ollaan täällä, joka on vanha tuberkuloosisairaala. Se oli joku en muista. TB or not TB. Mä oon käynyt täällä joskus aikaisemmin ja mä löysin hylsyjä sieltä sisältä. Ja se näytti siltä, että siellä olisi ollut verta. So freaking scary. Hyllyssä. Eli... Minkä aseen? Kato. Mä voin laittaa hupparin tälleen, jos mä pelottaa. Se suojelee mua. So exciting! Katsokaa mun kynsiä. Aloitetaanko me ihan täältä niinku kellarikerroksista vai? Kait. Siinä näyttää olevan aika helppoa vielä avata. Siis näähän on niinku suuri osa noista ikkunoista niinku tukittu. Niinku sillä... Hei, mut Eelis on homo. Eelis on homo. Eelis on vittu hinta. Niin suurin osa noista ikkunoista on paskuttu, joo. Ei kun siis, ne on niinku peitetty tollain, niinku tiiäks, että tossa on tuommoinen Niin, vaneri totta kai, niin. juttu tuolla takana. Slash edessä. Mikä on? Ja oliko se vaan graffitia vai mikä? Ekuish. Annako sen puukon mulle? No hetki. En mä tätä tarvitse. Vähän tän puukon. Haist vahingossa. Joo. Mä oon niin pelottavaa. Soitatte sen takas. Ai mä saan pitää kiinni siitä vai? Jep. Pitää kiinni siitä vai? Kiinni. Mä veikkaan, että tää on täynnä asbestia tällaista. No varmaan. Älkää vaan hengittäkö. Mitä? Laitan kaikki notificationit kokonaan You pois. will die here. Sos. Älä vittu noin. Noin ei saa tommosia, ei saa tehdä. Ei siis, en mä välttämättä halukkaan. Jos mä sanon shit, niin voiko olla hiljaa? Tässä on ollut ilmeisesti suihku. No suihku, let's go. Silloin kun mä kävin täällä, me löydettiin se ruumishuone. Jep. Muistaaks missä päin se oli? Tuolla päin, kai. Tässä kerroksessa. Paras. Okei. Akun toi... Ei, kattokaa, tässä on kokonaan tommonen labbu. No kiva. Niin mun akun kunto oli yli joku 85 viimeksi mulla toi. Mulla on varmaan joku semmonen kans. Täältähän me tultiin. Jep. Kyllä menee. Niin pitäisikö meidän mennä ylöspäin? Kohta. Katsotaan, että Varmaankin. siis, Ois joku juonut kahvia järkiskalta. tähän on niinku tää maanalainen kerros vielä. Niin. Pitäisikö täältä kautta mennä ylös? No ei todellakaan. Hei, se on kulli. Gigeli. Hei, kato, siinä on hylsy. Kato
sanoo? Scary stuff. Tässä lukee Haalari. larua. Ei, joo. Laroa. Larua? Klara. Lapua? Lapua. Lapua. Se on siellä Lapua siellä. Lapua. Muistaakseni me käytiin siellä? Joo, me käytiin Lapuan tuolla panos. Mikä se oli? Patruunatehtaalla. Joo. Eiku, kato, toi. Joku 4. Se menee taskuun. Joo. Se on vähän likainen. Lapua suoraan Ei, tuolle. toinen. Hei, tässä on 3. Crazy stuff. Oskari, stop. Älä mene. Älä mene minnekään. That's scary. Ois kyllä varmaan legit pitänyt ottaa joku tiedätkö semmonen kaasunaamari tänne. Niin oiskin varmaan. Kato, no tossa on se. Oikohöylä. Hene. Mikä se on? Onko se H vai mikä toi on? Hene. Nussi täällä. Niin. Yksinään. No, ehkä. Ei siinä ole vessaa. Kattokaa. Mä näen. Ei, en mä uskalla avata sitä ovea. Nokia. Onks Nokia tehnyt tommosia? Kyllä. Niin. Oh my god, what the fuck? That's crazy stuff. Me löydettiin myös yksi huone. Älä viitti ostaa. Yes. Viimeksi kun me oltiin täällä, me löydettiin huone, missä oli ei mitään, paitsi yksi punainen tuoli keskellä sitä huonetta. Mä luulen, että oikein on joku pränkki, minkä joku on tehnyt. On, mut siis mä meinasin, siis oikeesti meinas tulla oksennus ja paskahousuun. Joo. Siis mä luin jotain... Tässä on kuntosali. Ei tää oo se kuntosali. Mitä tää on kuntosali. Aika siistit nää penkit. Mitä? Siistit penkit täällä. Penkkejä. Tässä mä oon ehkä kävellyt nää. Mut miettikää, sitä mitä sanoo, että vessapaperi. Niin luitte tän historiaa. Joo. Joo, niin sit tässä luki, että kun, siis täällä oli niin monta, tai jos mä muistan oikein, että täällä oli niin monta osastoa, että siis oikeasti kesti ihan sikapitkään niiden sairaanhoitajien ja näiden niin lääkäreiden päästä silleen toiselta puolelle. Niin sit joskus, niin kun tapahtui jotain tiettyä, silleen tapahtui jotain happeningia, jos oli, niin silloin kun oli tosi vähän sairaanhoitajia, niin kun on yöaikaa esimerkiksi, niin jos on tapahtunut jotain niin toisella puolella, niin silleen, ne ei ole ehtinyt paikan päälle ennen kuin on niin kuin, silleen pahemmin. Toi on aika paska. Eikö? Siinä on internet. Onko tosiaan internet? Ikänä 15 vuotta. Internetin. Jep. Kieli arabic. Saa sanoa arabia 9. Okei. Aika hyvä. Crazy. Miksi arabia on? Niin kuin kaikista kielistä. Oikeesti niin helvetisti näitä perus niinku tyhjiä huoneita. Mitä? Niin on. Tämmösiä perushuoneita on ihan sikana. Tyhjiä huoneita. Joutsenon vastaan. Penis. No penis. Ai, vittu. Joo, se oli Alisa, ketä tekee suspicious ääni. Voisiko? Jumalautos. Jesus. Ei voi sen enempää ääntä tehdä. Siis legit. Oi, kattokaa! Fontex. Mikä on Mikä on Fontex? Fontex? Tai onks siinä vielä? On. Siinä on hemmosta. Niin on. Fontex on Prozac, antidepressant medication. Mikä on? Antidepressant medication. Antidepressant. Mitä siinä luki? Fontex mikä? Fontex 20 flu. Mikä siinä lukee? Flu. Fluxetin. Niin. Fluxetine. Älä nyt mene minnekään, Oskari. Niin serotoniini. Okei, joo. Niin, SSRI. Yes. SSRI lääke. Niin. SSRI. Ei nyt ne oskalla taskussa. Voi kun kiva. Mut tää on aika siis huvittavaa, koska silloin kun me pelataan tyyliin Läästävä siitä jotain peliä Oskunkaan, missä silleen pitää niinku käydä läpi asioita, niin Osku kävelee tosi nopea ja missaa tommosia pikkujuttuja, mitä mä sit niinku näen. Niin tää on tosi... Legit, niin se on ihan tosi hauskaa tai silleen huvittavaa, että se menee tolleen IRL kans. Ja se on aika hyvä, oikeesti. Tää on Last of Us IRL legit. Älä sano noin. Drip my drip. Ok, boss. Ja sä oot riivattu. Hei, kuka on syönyt täällä jotain tämmösiä hedelmiä, tiiäks? Tässä on tämmönen
Hedelmäpussi. Niin. Älä noin tee. No anyhow. Mitä mä selitän? Että se on hauskaa, että se menee IRL kanssa tolleen. Niin, se menee IRL kanssa tolleen. Ja tää on aika vängeri, koska Osko pitää huolta siitä, että me mennään suht nopeasti eteenpäin, että meillä menee niinku 3 vuotta. Ja mä pidän huolta siitä, että me nähdään jotain tiettyjä juttuja, silleen, mitä me ei välttämättä silleen, mä keskityn ehkä enemmän detailseihin. It is very funny. Mielenkiintoista. Hei, tossa on tyyli joku harja. Mitä vittua, tossa on harja. That's insane. Whatever. Siinä on luuttia. Luutti. Siinä on luuttia, bro. Hei, siinä on. Onko sekin lapua? Se on lapua. Kosikosi. Mun inventori kasvaa ja kasvaa. Oh my god, ei tommosia, niin olisi älä karkaa. Hissi. Tämmönen ruokahissi, tiedätkö? Jep, mä rakastan tommosia ruokahissejä. Mä en usko, että ne toimii. Täällä ei ole tiedätkö sähköä varmaan. Älä! Siis ihmisillä on vaan joku niin kuin kauhea tarve tuhota. Hoitajakutsu. Mikä? Hoitajakutsu. Okei. Ai et sä kuvannut vielä? On. Mut siis mä kysyin, että onko se lopettanut kuvaamisen. Niin tuolla ylhäällähän on ihan sikanättejä, kun saat näkyy ulos, tiettäkö ihan sikasiististi tulee. No niin, kato, heti tuli vähän silleen, ei niin pelottavaa olo, kun tuli ulos. Onkohan tässä ollut jotkut portaat tai jotkut? Tää näyttää sieltä. Niin. Yhtään. Joka paikassa. Siis jos mulla olisi ollut tuberkuloosi, niin kyllä mä olisin tänne voinut tulla. Legit. En nyt ehkä nyt, mutta silloin kun se oli kunnossa. Oikeesti? Joo. Katsokaa kuinka hieno toi ankka. Ankka crazy. Turpa kiinni Alissa! Nyt me kerrotaan vähän faktaa Tiurun sairaalasta. Eli aloitetaan hei ihan alusta. Valitettavasti 1920- ja 1930-luvuilla tuberkuloosi oli Suomessa vielä todellinen uhka. Sairastuneita oli paljon, hoitokeinot olivat rajalliset ja tehokkaita lääkkeitä ei ollut vielä keksitty. Tarvittiin siis äkillisesti tiloja, joissa potilaat voisivat toipua rauhassa. Saimaan rannalle keskelle tätä mäntymetsää ja luonnon rauhaa löytyi täydellinen paikka uudelle sairaalalle. Tiuruniemen niemi tuntui juuri oikealta. Siellä oli raittista ilmaa, kauniit maisemat ja hiljaisuus, joka kutsui leppäämään. 2 vuoden urakan jälkeen vuonna 1939. sairaala valmistui. Ja se oli aikansa huippuluokka. Arkkitehti Jalmari Lankisen suunnittelema funktionalistinen rakennus oli valtava. Rakennus oli valmistuessaan Viipurin läänin toiseksi suurin. Tiurun sairaalassa kaikki oli mietitty parantumisen kannalta. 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 Isot parvekkeet, valoisat huoneet ja mahdollisuus levätä ulkona raittiissa ilmassa. Potilaat viettivät tunteja parvekkeilla, hengittäen Saimaan kostaa ilmaa ja toivoen, no totta kai paranemista. Mutta juuri kun sairaala ei päässyt vauhtiin, kaikki muuttui. Talvisto syttyi marraskuussa 1939 ja sotasairaalaa kaivattiin. Tiurun parantola muuttui yhdessä yössä 43. sotasairaalaksi. Okei, back to business. Sairaala oli täynnä haavoittuneita. Käytävät vilisi hoitajista, lääkäreistä ja vapaaehtoisista, jotka työskentelivät tauotta. Arvioiden mukaan yli 20 000 sotilasta hoidettiin Tiurun ja läheisen Rauhan sairaalassa sodan aikana. Työ oli fyysisesti sekä henkisesti uuvuttava. Hoitajat ja lääkemiehet kohtasivat päivittäin tilanteita, joissa piti tehdä nopeita päätöksiä ihmishenkien pelastamiseksi. Sairaala-ilmapiiri oli kiireinen, jännitteinen, mutta myös täynnä yhteistyötä ja yhteishengen voimaa. Kaikki tekivät parhaansa sodan keskellä, todistaen suomalaisen sisun. Suomalainen sisu. Tiurun sairaala jatkoi toimintaansa sotasairaalana myös jatkosodan aikana. Kun rauha viimein koitti, rakennus palasi vähitellen entiseen tehtäväänsä tuberkuloosiparantolana. Olipa tosi kiehtovaa. Siis oikeesti sota-aika wow. Ei vittu. Mut hei, nyt alkaa uudet roolit. Sopeutumisen aika. Kun 1950-1960-luvuilla. keksittiin tehokkaat lääkkeet tuberkuloosiin, parantoloiden aika alkoi olla ohi. Mutta Tiuru ei kadonnut kartalta, se vaan muuntautui.
Rakennuksesta tuli keuhko- ja reumasairaala ja sen ovet pysyvät auki 1990-luvulle saakka. Sen jälkeen Tiurun elämä sai taas uuden käänteen. Vuonna 1993 Sinne perustettiin Joutsenon vastaanottokeskus, jossa asui turvapaikanhakijoita ja siirtolaisia. Se toi alueelle aivan erilaisen elämänrytmin eri kieliä, kulttuureja ja tarinoita. vuonna 2012 Vastaanottokeskus kuitenkin muutti Konnunsuon entiseen vankilaan ja Tiurun rakennus jäi hiljalleen tyhjäksi. toi oli tosi hyvä. Mä luulen, että sä ehkä rupesit puhua, kun mä sanoin tyhjäksi. Mä luulen, että sä rupesit. Aivan. Nyt siirrytään kylläkin nykyhetkeen. Elikkä nykyään tää Tiurun sairaala seisoo siis hylättynä. Se ikkunat on rikottu, julkisivu kärsinyt ja ilkivalta jättänyt jälkeensä. Sieltä on jopa rullattu kaunis kurjet patsas suoraan pihasta. Silti sen seinät kantavat yhä vuosikymmenten tarinaa. Rakennus kuuluu nykyään Seniori Saimaa yhtiölle, jota hallinnoivat Lappeenrannan kaupunki ja Holiday Club Resorts. He ovat pitkään pohtineet, mitä rakennukselle pitäisi tehdä. Kunnostus olisi valtava ja kallis urakka, yli 50 miljoonaa euroa, mutta purkaminen ei myöskään olisi halpaa. Tilannetta mutkistaa vielä se, että rakennus on asemakaavassa suojeltu, joten sen purkaminen ei onnistu ilman kaavamuutosta. Ja vaikka rakennus on periaatteessa nyt kylmillä, se ylläpito maksaa edelleen noin 110 000 euroa vuodessa. Niinpä Tiuru elää nyt jonkinlaisessa välitilassa. Ei enää toiminnassa, mutta ei unohdettukaan. Se on paikka, jossa historia tuntuu yhä vahvana. Vähän aavemaisena, mutta kiehtovana. Tiurun tarina on pala suomalaista historiaa. Se kertoo ajasta, jolloin tuberkuloosi oli pelätty kansantauti. Ajasta, jolloin sota repi maailmaa, ja ajasta, jolloin lääketiede kehittyi niin paljon, ettei kokonaista sairaalaa enää edes tarvittu. Turpaa kiinni, Klaara! Seikkailu jatkuu ensi videossa. Tulkaa totta kai katsomaan, olette aika luusereita, jos et tuu. Eli seuraavassa videossa tämä jatkuu ja mennään sitten ympäri sairaalaa. Nähdään.